kaikesta tarjoiluakaan. Turman yllä manninen sen sanottua sai. Meille aina näin käy ulko näyttäen kai. Vaikka muuta ei me tehtäiskään kuin mitä vähän hymyillä, niin köytettyinä jouduttu on aina lentämään. Lentoemäntä on huippuun viritetty, lienee käytävällä liikaa kiritetty. Pois meistä se, metti hailitte vaan, kun ei ollut mahdollisuuksia. Ja missä putkesta kun ulos astuttiin, koneen oven suussa joku sanoi näkemiin. Nyt liikuttui jo Manninen, hän lausui silmät pettyen, on eessä pitkä viikko kanssa vieraanalaisen. Lentoemäntä on täysin vailla vertaa, miehen mieli sitä ulkomailla kertaa. Sen tiedämme, kun kaipasimme niin. Bangkokissa oviin turvallisiin valjaisiin. Insinööri hienon lentokoneen konsta voi, mutta vielä toimivamman laitteen luoja loi. On siinä runko sulavin ja tosi tiukka peräsin, mut lisäksi siinä vielä on niin herkkä sielti. Lentoemäntä on kone suuremmoinen, siihen himoiten, jos katsoo yks ja toinen. Pois teistä se, vai piiraa tilaille. Mie ja Manninen. Thank you.